tervetuloa tänne kevään 2008 Tursajaisiin. Ollaan tultu tänne Stadion Albertinkadun toimipisteen sisäpihalle ja tänne on jo kokoontunut mukava kasa uusia opiskelijoita tonne taustalle valmistautumaan rastikierrokseen. Eli uudet opiskelijat on muodostanut semmosia 4 hengen rastiryhmiä ja lähtee sitten kiertää Helsingin ravitsemusliikkeitä ja suorittamaan vanhojen opiskelijoiden pitämiä rasteja sinne. Luvassa on siis mahdottoman hauskaa illanviettoa, hyvä yhteishenki totta kai on tärkeetä ja mukavia kokemuksia, ystäviä, paljon olutta. Eiköhän lähdetä katsomaan mikä on meininki uusien opiskelijoiden keskuudessa. Ensimmäinen ryhmä, tai osa ryhmästä ainakin paikalle ja kysellään vähän mikä on meininki, että mikä teidän nimet on? Maikki ja Riikka. Millä fiiliksellä lähdette kiertää rasteja? Tosi hyvä fiilis. Ollaan jo vähän otettu tuossa potkua matkaan ja ollaan avoimin mieli. Niin, meillä on ensimmäiset tentit takana ja nyt kun pääsis vaan pissalle, niin sit vois jatkaa. Helpottaisi elämä kovasti. Miten meni ensimmäiset tentit? Tyylillä läpi. Miten se nyt meni? Hyvin se meni. Hyvä juttu. Oletteko te tulossa loppubileisiin myöskin? Tullaan. Milläs fiiliksellä lähdette nyt sitten Tursajaisia kiertämään? Ihan loistava fiilis, mikäs tän parempi. Vähän on kylmä niin kuin kuvasta näkee. Lämmikettä oli kuitenkin jo mukana. On mukana. Se on oikein hyvä. Toivotaan onnellista. Se ei vaan ehtinyt tonne varpaisiin asti vielä läpi. No mut kyllä mä voin luvata, että se kerkee tän illan aikana. Eiköhän. Kyllä mäkin lupaan. Onko teillä mitään tietoa, mitä on odotettavassa tältä lastikierrokselta? On tietoa. Että on jo kerrottu, informoitu. Mä oon jo kerran käynyt. No niin, vanhoja kokemuksia verestellessä sitten. Nimenomaan. Tää on niin hyvä homma. Mitäs teillä on huomenna kuulemma tentti? Huomenna aamulla on ensiavun tentti. En tiedä joutuuko tekemään tenttiä, joutuuko annenukeksi sinne. Annetaan toiselle ensiavun. No, luuletteko, että sinne asti pääsette kuitenkin? Kyllä, totta kai. Vaikka baarista, jos ei muuta. Se on oikein. Täällä on kuulunut jotain huhuja vuodelta 2004, että joku on joskus herännyt seuraavana Tursajasta ja seuraavana aamuna tuosta kouluportaalta niistä haalareista, että olisiko se tavoitteena vai yritättekö te nukkuakin? En mä kouluun helvettiä. Se on oikein. Hei, hyvä jos on hyvä meininki. Pitäkää loistava reissu. Kuten myös pidä hauska juttu. Tursajaisten pääjärjestäjänä on aina toiminut HTO. Nykyinen HTO ry on perustettu vuonna 1978, jota ennen samaa tehtävää hoiti HTOL ry. Tursajaiset ovat perinne, joka on jatkunut jo useamman 10 vuotta. Alun perin rastikierros oli kuitenkin tarkoitettu pelkästään tekniikan opiskelijoille, mutta nykyään mukana on opiskelijoita kaikilta koulutusaloilta. Kierroksella on vanhempien vuosikurssien opiskelijat pitävät itse suunnittelemia rasteja ympäri Helsingin lukuisia ravitsemusliikkeitä. Rasteilla kerättyjen pisteiden ja viimeiselle rastille tehdyn näyttävän saapumisen perusteella yksi ryhmä valitaan kierroksen voittajaksi. Osallistujia on ollut vuosittain useita satoja. Meillä on tällä hetkellä Tero Salo, HTO:n tapahtuma vastaava, haastateltavana ja kysellään Terolta, että mikä on Tursajaisissa meininki. Mitä? Täällä on ilmeisesti suuri osa vanhoja opiskelijoita, monta kymmentä tuolla Helsingin baareissa pitämässä rasteja, niin mitä se oikein tapahtuu? No, rastivahdit on alun perin suunnitellut jonkunnäköisen pienen tehtävän ehkä liittyen siihen niiden omaan opiskelualaan ja sillä ne yrittää sitten näitä uusia tulokkaita hieman ehkä koetella, että kuinka näistä tulokkaista on sitten tuleviksi opiskelijoiksi. Se on se idea. Pieniä visaisia tehtäviä ja niiden suoriutumista sitten arvostellaan. Mitäs rastivahdiksi sitten pääsee, jos semmoiseksi haluaa lähteä? No siinä vaiheessa, kun jo on tiedossa se päivämäärä, milloin nämä turnajaiset järjestetään, niin ja silloin on hyvä jo käydä kysymässä baareissa se, että onko tänne ok, että tullaan pitämään rasti ja kertoa se, että mitä tarkoittaa se, että
että mitä rastin pitäminen tarkoittaa. Eli silloin tulee fukseja, tulee väliajoin käymään baarissa ja heti saman tien ilmoitus siihen, mikä siinä ilmoituksen alla lukee, eli HTO ry:lle. Minkä takia kannattaa lähteä rastivahdiksi? Mitä rastivahdit itse siitä saa? No, rastivahdeilla ensimmäinen etu on se, että ne tapaa heti tulevat opiskelijat. Se auttaa heti, kun tuntee uudet ihmiset, jotka tulee kouluun. Se on myöskin hieno, että uudet ihmiset, jotka tulee kouluun, ne tuntee sut jo tavallaan niin kuin heti siitä ensi tapaamisesta tavallaan. Että sä tunnet ihmisiä jo saman tien. Kai siellä ei varmaan kuitenkaan ihan selvimpää tarvitse rastivahtinakaan olla, kun baareissa on kuitenkin rastit. Että... Joo, ei se koskaan hirveän selvä touhu ollut. Itse olen ollut myös aikaisemmin rastivahtina ja kyllä sanotaan näin, että lahjonta ei koskaan jää huomaamatta. Että kyllä se sekä itse kiertäjille ja itse rastivahdeille, niin kyllä se on ollut aika, kuinka nyt sanois, otollista hetkeä. Kosteaa toimintaa. Kyllä, erittäin. Kiitos sulle. Kiitos. No niin, ollaan tultu tänne Eerikin kulmaan haastattelemaan vähän rastinpitäjiä. Meininki on ollut oikein mukava tähän mennessä. Teillä on täällä rasti on paraikaa menossa. Mitä teidän rastilla pitää tehdä? No, ensinnäkin me otetaan porukka tähän sisään. Esitään pari tämmöistä peruskysymystä tietotekniikkaan liittyen. Esimerkiksi, että kuvanäppäimistön kirjaimista ja esitetään, että mikä on puuttuva kirjain. Ja porukka vastaa sitten 1 tai 2 pisteen arvosta siihen, että mikä on puuttuva kirjain. Ihan näin yksinkertaisesti. Onko tää ainoa, mitä teidän rastilla tehdään, vai onko jotain muutakin vielä? No ei toki. Meidän rastilla on myöskin tämmönen, että tämän vastauksien jälkeen porukka jätetään kahtia ja esitetään heille tämmönen kysymys, että esitä niin nopea mielivaltainen ammatti, kun mieleen vaan tulee. Ja sitten tämän vastauksen jälkeen he esittävät pantomiimin, joka koskee tätä kyseistä ammattia. Totta kai. Mitäs teillä on muutama ryhmä jo tässä vissiin käynyt? No kyllä meillä on muutama ryhmä käynyt jo. Osa on ollut oikein niinku aivan täysillä mukana, mutta osa on sitten taas vähemmän silleen niinku kiinnostunut tästä koko ideasta, mut pääsääntöisesti porukka on ollut tosi paljon mukana ja heittänyt oikein niinku tämmöistä innovatiivista niinku asiaa tähän mukaan, et oikein välillä sanoo oikein nauraa kunnolla, et oikein hyvin mennyt. Kiitoksia teille. Pitäkää hauska ilta loppuukin asti. Todellakin pidetään. Viimeisiä sanoja. Tää ilta ei lopu koskaan. Ihan niin. Onks ollut kivaa tänään? On ollut ihan mukavaa. Me ollaan tultu tänne Boot Hilliin Helsingin insinöörioppilaiden rastille ja täällä on tyttöjoukkue juuri suorittanut kyseisen rastin. Ketä te ootte ja mitä te opiskelette? Jenna ja sosiaaliala, Heli ja sosiaaliala, Reetta ja sosiaaliala, Sanna ja sosiaaliala. No, mikä on ollut yleinen meininki tänään? Onko ollut ihan hyvä fiilis? On! Meillä on ollut ihan järkyttävän hauskaa. Me etittiin melkein 2 tuntia ensimmäistä rastia, mutta sitten tää lähti luistaa. Ja me ollaan saatu täydet pojot joka rastilta plus papuka ja merkki. Kuulostaa aika hyvältä kieltämättä. Mitä te joudutte tällä rastilla tekemään? Me jouduttiin kiihottaa naista, että me saadaan se pulssi nousemaan. Onnistuko hyvin? Mä tykkään sanoa, että se oli ensimmäinen kerta, kun mä oon naista kiihottanut niin, että pulssi nousee, mutta onnistuhan se. Kaikkea pitää kokeilla, niinhän sitä sanotaan. Vesa Lindroos, Helsingin insinöörioppilaiden tapahtuma vastaava. Vesku, miten on hommat mennyt tähän asti? Let's see. Aivan oikein, mutta ihan jees. Meillä on taas käynyt muutama ryhmä. Yritys on hyvä. Tytöillä näytti äsken menevän tosi hyvin, että onko muilla ryhmillä mennyt yhtä hyvin? Itse asiassa oli vahvin ryhmä tähän mennessä. Että aikaisemmin on ollut vähän semmoista takeltelevaa meininkiä. Siinä on ehkä jotain jännitystä. Joo. Mitäs, onko perinteisiä kuuluu, että jos ei pisteet mene ihan nappiin, niin onko tullut niin sanotusti ilmasta olutta tästä, että kun lahjominenhan vähän kuuluu näihin perinteisiin?
Niin, no tää on illan 7. olut. En oo mistään maksanut tähän mennessä. Päästiin tänne loppurastille ja täällä olisi ensimmäinen porukka päässyt jo niin sanotusti viemään rastilappunsa ja loppubileet häämöttää. Mikä on fiilis? Hyvä. Tosi mahtavaa. Tosi lähtee koululle. Niin pitääkin lähteä. Mitä te opiskelette? Sosionomi. Kaikki 3? Joo. Miten meni teillä rastit? Tarvittiin vähän vihjeitä. Muuten hyvin. Mut yksi meni ihan sika hyvin, et en mä tiedä. Niin, mut se, minkä mä varmaan Niin, no se oli niin. Se joo. Löysitte kuitenkin paikan päälle loppujen lopuksi. Kyllä me kaikki löydettiin, mut 2 käytettiin vähän vihjeitä. Te ootte tulossa loppubileisiin KY:lle. Joo. Ehdottomasti. Vähäksi aikaa. Onks huomenna kouluun? Ootteko te menossa? Iltapäivällä. Aika hiljasta vissiin. Ei, kiitos teille. Pitäkää hauska loppuilta. Samoin. Samoin. Me melkein otetaan, että tuosta lähdetään kaljapohjalle, niin mitä me saadaan hukattua nopeammin. Se menee henkilökohtaiseen viihdytykseen sitten. Ei se sitä tiedä. Tää maistaa. Tää niinku maistaa. Ei maistu se viina. Joo, ei. Tää on diskata tää juoma. Hei, mut tästä voi katsoa. Tosta voi uskoa, että helvetin hyvä. Eikö se nyt ihan oikeesti maistuu? Loppuuks tästä niin? Maistuu se ihan pikkasen. Se on usein. Tämän vuoden Tursaajasta olisi nyt sitten tässä. 2008 kevät on nähty. Katsotaan mitä syksyllä saadaan Metropolia aikaa. Joka tapauksessa nähdään viimeistään vappuna. Nyt lähtee kuvausryhmäkin pikkuhiljaa dokaamaan. Tässä vaiheessa joutuu vaan tissuttelemaan. Kippis ja kulaus, sommoro.